Se on Jore täällä. Morjes, murmelit ja... Tuossa... Sä rupesit taas tekemään videoa. Joo. Morjesta. Joo, siinä on Jone. Päivää, että pätkä. Päivää. Iili on täällä. Mitäs me juodaan? Ei, me juoda kuvea. Me katsotaan mitä kude videoita tässä katsotaan. Niin kude videoita. Niin tota noin... Kude. Joo, tilatkaa vaan. Tota noin... Olutta. Perkeleen se on olutta. Arvaa mitä mä Jore äsken tein. En mä tiedä, pierrasit. En pierrasit vielä. Niin. No, tota noin, niin mä tilasin sulle tuolta ton pumpattavan parparan tuolta. Ai vittu, se on hieno. Joo, nyt se on tilattu. No niin, se on hyvä. Niin puhastelee sen kanssa. Niin no. Noo, me landeriin. No, koitan. Ile ottaa sitten siitä pienet paukut. Ottaa tupakkia. Munkin täytyy muuten... Mullahan on kiljulasikin tuolla. Kilperiä vastuu. Kilperiä mulla on tuolla pöydällä tuolla. Lasse juo siellä videolla vähän Karjalaa. Täytyy tässä nyt katsoa, mitä tässä nyt... Täytyy kohta ruveta katsoa elokuvaa Helmien ja sikoja. Se on muuten helvetin hyvä. Ei muuta kuin morjens. Oi. Tää nyt on kaikenlaisia elämää.